Oikein leppoisaa syksyiltaa kaikille teille Valkokankaan ystäville. Aikaisempina iltoina olen pyrkinyt painottamaan suomalaisen 75-vuotis itsenäisyysjuhlavuotemme elokuvallista latteutta uusien tuotantojen puitteissa. Ja ilokseni voin todeta jatkavani tänä iltana ihan samaa linjaa. Ihan sama linja jatkuu. Ei valoa näytä tunnelin päässä siittävän. Historiallisten spektakkeliemme elokuvakirjalla emme voi suinkaan suomalaisessa elokuvahistoriassa kehua. Sven Dova poikkeuksena eritoten mainittakoon. Se on minua syvästi koskettanut. Erityisesti pääosan tulkitsija aikoinaan ylsi suorastaan mestarilliseen hilpeyteen tulkinnassaan. Seitsemän veljeksen ensimmäinen elokuvaversio aikanaan niin ikään riipaisi. Se syvältä kartoitti näinkin aidosti tuntevan ihmisen maailmankuvaa. Suorastaan järkytti minua tavattomasti. Tänä iltana haluaisin blokata tuolle samalle baanalle elokuvahistorian eittämättömien epokispektakkelien ehtymättömään kymeen, niin sanoakseni uuden mestariteoksen, joka on 16-millisellä käsivaralla kuvattu. Ohjaaja esitellään myöhemmin, jos esitellään, jos häneltä haastattelu saadaan. Mainittakoon tästä elokuvasta sen nimi. Kustaa 32. Aikanaan televisiolle ja televisioteatterille Miriam Himberin ohjaama Himberin hyvä versio. Pääosassaan Lasse Olli Suominen-Pöysti, joka sitten muutti Ranskaan asustelemaan ja aikansa Pariisissa vietettyään oppi ranskan kielen suverenisti puheskelemaan. Ja myöhemmin sitten pitkälle asioita ajatelleena muutti takaisin Suomeen ja totesi, että dorka mikä dorka, tiedätkö? No, ne ajat ovat menneet ja menneet. Ne ovat myöskin olleet ja olleet, mutta tänä iltana haluan näyttää teille, hyvät katsojat, muutaman katkelman tästä epokkisavua, skifin katkua sisältävästä historiallisista yksilö-individi-fiktiosta. Oho, johan oli. Joo, muistaiskohan ton toistamiseen. Mutta pitämättä pamlailuitta katsomme minkälaista jälkeä tämä meidän tuntemattomana tällä hetkellä pysyvä mysteeriohjaajamme on saanut aikaan. Joo. Axel!
Voi Jusenaudista. Siinä te olette. Mitäs kiinni Mon Dieu, missä te viivytte? Minä tulin niin nopeasti, kun köyhän jalkani periksi antoi. Ei se riitä, pitää tulla vielä nopeammin. Pitää tulla hopi vauhtiin. Mitäs Kingillä on asiaa? Mä olen vaan kunkku. Mitäs täällä oikein intrigoidaan minun selkäni takana? Kukaan ei hintrikoi teidän selkäni Jokainen takana. teistä hintrigoi minun selkäni takana. Ei hintrikoi, herra kuningas, arvoitettu Jeesus. Ai, te olette sittenkin minun miehiäni. Pysykää tuulen alapuolelle, te haisette paskalla. Joko taas? Jo taas. Voi, Kuulkaa. anteeksi. Näin on paljon parempi. Kuulkaa. Ehkä sittenkin toisinpäin. Voi jumalauta, kun minä en osaa päättää. Kutsukaa paikalle oksisuksen säynä. Oksensuksen säynä? Oksisuksen säynä. Onko tänään taas pyttipannua? Tänään on pyttipannua. Ehkä on parasta menen itse, mon Dieu, seuratkaa perässä. Auta. Hän juoksi. Hän kerkiä köyhänä perässä. Hyvä mies. Seisastakaa heti. Kutsukaa paikalle Riplaaja ja Kyrtsin perilliset. Kyrtsin perilliset. By the way, hyvä mies. Tänne kutsun. Tänne kutsutaan Minä heidät. lähden By the paikalla. way. Minä lähden paikalla juoksemaan by the way. Ette te paikalla juokse takaisin, tulkaa takaisin. Hyvä mies, takaisin tänne, arvet. Oi jumalauta. Minulta jäi kysymättä, onko kevätpörjäinen ilmestynyt. Mitä minä nyt lueskelen siihen aikaan, kun minulle ei ole... Herra keisari, ei ollut. Kyrtsin paikalla säätiössä asiat sekaisin ja Riplaajalla peli kesken. Oi hyvänen aika. Kuulkaa. Minulla on aavistus, että te vihaatte minua. Minäkö? Myötäkää pois te vihaatte. Idiot! En vihaa yhtään. Te vihaatte minua. Miksi te ette vihaa minua? jos Ette voi sanoa suoraan, että te vihaatte minua. En minä- Vihatkaa minua edes pieni tovi tänään. Paskajatka, riittikö? Kiitos. Kiitos. Riittää vähäksi aikaa. Tiedättekö, mikä on intriikki? Tiedän minä hintriikkiä, 3 eri hintriikkiä. Jaha, se oli Joutavan tuo- mukavia poikia. Joo. Mutta miksi te ette sano, onko kevätpörjäinen ilmestynyt? Onko kuninkaalle ilmestynyt kevätpörjäinen? Ei ole. Minä pääsin niistä just eroon Harmaasalmalla. No, kutsukaa tänne sitten vaikkapa Madame. Menkää, hopi, Madame. kutsumaan Madame. Madame paikalle, Madame. Herras keisari. Madame. Madame paikalla. Madame. Padam. Padam. Annattehan minulle vapauteni takaisin, please? Mon Dieu, mitä te puhutte? Olemmehan sidotut toisiimme terveyssitein. Kaikki vain Venäjän tähden. Tout le pourquoi le russe, Le russe. Oui, le russe. S'il vous plaît. Downstairs. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Hei, mitä vähän tekin, Madame, vihaatte minua, vaikka minulla on aivan selvästi palkat niskassa? Ei palkat niskassa. Ei pidä paikkaansa. Menemme keskustelemaan siitä sinne alemmas. Ota keisari. Ottakaa paikka. Vihdoinkin olemme 2, Madame. Minä haluan kysyä teiltä neuvoa, Madame. Minä olen hieman onneton. Kertokaa minulle, minkä vuoksi minun ystäväni eivät voisi olla minulle kuin viholliset. Eihän minäkään mikään madame ole, mutta kun te olette tällainen sokea Hintenbladi, niin te ette sillä lailla erota, onko tässä todellinen köyhä vai todellinen madame, ja nyt on todellinen köyhä. Minä en ole viikkoon käynyt urhealla. Minä en uskalla käydä, koska minä koko ajan tasaisesti välissä. No ei tuo helpota minun olotilaani yhtään. Ei Mutta yhtään. minun helpottaa ja halusin sen kertoa keisarille.
Tämä on jälleen yksi salajuoni. Yksi intriikki minun selkäni takana. Ei pidä paikkaa. Kyllä. Kaikki on tapahtunut Venäjän tähden. Tästä ei puutu enää kuin Peltoniemen intriikka. Sitten on koko seurue täys, eli popla koholla. Älkää Te näette, että minä olen onneton perkele. Älkää itkekö. Minä tiedän, mikä nyt neuvoksi. Me menemme katsomaan kirjasta, elikäs opuksesta. Neuvo Holmbergin kirjakauppaan, oitis siitä, hus. Sinäkö Kalle? Kalle Holmbergin Hänhän on kirjakauppa. palannut jälleen lavoille. No niinhän se kuulemma vanha Sinne. näyttelee jälleen. Sinne. Moi porte pour l'amour de Dieu, fenêtre, ma fenêtre, oui, oui. Prêtez-moi ta plume pour écrire un mot. Voi kuulkaa Kustaa Risti kolmonen, mitä on tapahtunut. Kaikki on myrskyn, pastilli on viety. Pektus on hävinnyt, suomalainen sisu ei ole enää mitään. Oui, je sais, minä tiedän. Se, ja puree. Minä olen Caesar. Je suis un César. Eikö se ollut aika Brutus? Brutus. Kyllä. Brutus. Jättäkää minut. Laissez-moi, pissez-moi. Oho, Oui. Next. näkemiin. Harmin kyyn. Herran kyyn. Hyvät katsojat, olemme todistamassa ainutlaatuista kansanmusiikkiperinteen ja suomalaisen huippusinfonisen musiikin yhtymäkohtaa. Tämä on niin sanottu auditatiivinen akti. Tämä on perinteikäs ja yhtä aikaa kuitenkin nykyaikaisen musiikin kohtaamispaikka. Täällä paitsi sormet syleilevät puupilliä, täällä myöskin vanhan kansan henkinen perinne lyö kättä nykynuorison kanssa. Taustalla soittaa Kari Riippukiikku uusinta infernaalista toitotustaan. Se on uusi kansanmusiikkisarja nimeltään Inferno Finlandica. Siinä on selvästi kuultavissa, kuinka suomalaisuuden syke kuin mahlainen koivu keväällä havisuttaa sen lehtiään. Se on kuin keväinen kurkiaura muutollaan kohti etelää. Se on kuin kaskenraivaajan viimeinen vainain ponnistus. Kari Kriikku on ulkomailla herättänyt kummastusta ja suorastaan kasvavaa kauhua musiikkipiireissä. Nykyaikainen kaupunkilainen suomalainen syke kuuluu tuossa myöskin taustalla. Aivan selvästi nuoriso etsii päämääräänsä. Huudoin, kenties hälytysajoneuvon äänin, me saatamme kuulla siitä mitä tahansa. Kari Riippukiikku on siitä oivallinen kansanmusiikin tulkitsija, että hän tietää, että myöskin
Hiljaisuus soi. Kuunnelkaamme. Konsertti on täydellinen, ei puutu kuin yleisö. Joo, me ollaan täällä paikalla kumpikin. Niin? No, juu, on tässä. No, me tutkitaan homma. Poikki. Pesonnetus tänne. Kammarilta soittivat, että ne harrastaa tätä penjihyppyä, että meidän pitäisi tutkia nyt sitten että onko se turvallista ylipäätään. Ja sieltä tuli toivomus, että jos sä kävisit kattoo tämän homman läpi. Ja meinaan tästä nyt hypätä tuolta ylhäältä. Tuolta noin. Että jos sä viittisit kipittää, meillä on vähän kiire, niin teet sen homman. Joo. Joo. Me oikein sillä lailla vilkkaasti. Kävelee kesälläkin, vaikka ne ovatkin lämpimät, koska niissä on huopaa, mutta onhan niissä myöskin nahkaa, mikä kenties viilentää. Ja nyt olemmekin jo perillä ja tähän on laitettu linja-autopysäkki. No se on aivan oikea paikka, miksi sitä ei ole laitettu kiinni maahan. No eihän kai sitä että aina tarvitse laittaa, sehän olisi pitänyt kaivaa sinne asfalttiin kiinni, mutta nyt sitä ei ole kaivettu, niin se voi olla siinä päällä. On siinä melkoinen rautapaino, että se pysyy siinä pystyssä pysyy siinä. Jaha, nyt ei muuta kuin odottelemaan bussia. Minähän tulin aivan oikeaan aikaan. Ei, mutta kuitenkin epäilemättä toisaalta joskus dösät ovat myöhässä. Dösät, niin kuin kaupunkilaiset sanovat, me maalaiset. Minäkin olen maalta alun perin. Ja kiitos, se on hyvä tietää, joo. Niin sitä varten kummalta suunnalta sen pitäisi tulla. Jommalta kummalta suunnalta, ellei se sitten pakita, mutta silloinkin se tulee, vaikkakin takaperin. Ei, mutta kuitenkin epäilemättä toisaalta voidaan ajatella, että dösä, jos se pakittaisi, niin ihmiset menisivät takaperin poispäin. Jaha, minun täytyy katsoa kellosta, kun sitä ei ala kuulua, eihän minulla ole edes kelloa. Tämähän on omituista, mutta ei silloin ole mitään merkitystä. Meneekö tästä tonne Maunulaan bussi? Meneekö tästä Maunulaan bussi? No meneekö tästä Maunulaan bussi? Maunulaan bussi! Omituinen! Höpöttäjä! Ei, mutta kuitenkin epäilemättä toisaalta, jos ihminen olisi kauhean mykistynyt, niin se olisi hyvin tylsää seuraa, vaikka toisaalta voidaan myöskin sanoa, että epäilemättä kuitenkin, jos hän olisi kovin suulas, hän kävisi hermoilla ja sellaista minä en voi sietää. Minä en voi! Pukamat! Pukamat! Ai te huutamunt. Joo, sä joudut myös tuuraamaan täällä keittiössä, niin sä voisit nyt näyttää mulle, Pukamat, esimerkiksi miten sä lämmität piirakat. Ja nämä Karjala-piirakat. Joo. Ja ei me ole koskenut kuule piirakat tähän päivät mennessät. Eikä mät kosket nytkät. No, Ei mä ota piirakat. Ei se ole mitkään menut. No, mihin sä kosket? Mä kosken munat ja nakit. Mulla on tässä päivän menut. Eli munat. Menut munat. Ja mulla on siinä myöskin päivän nakit. No, sä lämmität ne. Joo. Joo. Mä lämmittäiset. Hän on lahja. Ja se on aivahan tosi. Joo, se oli hyvän näköinen lento. Mut tiedätkö mitä? No. Sun olisi pitänyt laittaa toi toinen pää kiinni tonne ylös. Kato, sehän tuli nyt niin kuin näet, niin koko tää naru, että siihen ei tullut tätä
pysäytystä ollenkaan vasta. Joo, mut silloinhan siinä on se vaara, että siihen jää roikkumaan, kato, eikä pääse alas. Joo. No mut mitkä kokemukset? Voidaanko me antaa luvat harrastukseen? Joo, ei siinä matkalla ole mitään vaaraa. Kyllä se ihan suoraan tulee, mutta pikkusen jos viittii noita itikoita varossiin, mullakin meni mäkärä tonne silmään. Se silmiä auki. Joo. No siitä tehdään raportti, että sanotaan, että Joo. jätä se naru, ei me sitä tarvita. Vai Hyvä haluatko naru. vielä hypätä? Kyllä, tietysti nyt kun se Lähdetään selvittämään kammariin. Joo.